Käsitellään tässä videossa tekstin tasausta, suuntaa, rivittämistä ja tasausta yli valinnan. Ja ensinnäkin, jos haluttaisiin keskittää nämä opiskelijasarakkeen tiedot ja myöskin nuo keskiarvo ja pienin ja suurin tiedot, niin voitaisiin maalata kyseinen solualue ja valita täältä valintanauhan aloitusvälilehden tasausosiosta keskittäminen. Ja näin saataisiin teksti keskitettyä. No nyt sitten, mitä nämä muut valinnat täällä on? Tehän sillä tavalla, että valitaan tuosta nuo rivit ja pikkasen muuttaa tätä rivikorkeutta suuremmaksi. Ehkä vielä pikkasen. Noin. Nyt nähdään, että nämä nimet on solun alareunassa pystysuunnassa katsoen. Ja se nähdään tuolta. Eli meillä on tasaus pystysuunnassa alareuna. Me voitaisiin myös tehdä tasaus pystysuunnassa keskelle ja tasaus pystysuunnassa yläreuna. Ja katsotaan, mitä käy. Jos laittaa yläreunan tasaus pystysuuntaan keskelle tai alareunaa, niin sisältö siirtyy sen mukaan, olettaen, että se solu on sen verran korkea, että se ero huomataan. No sitten seuraavana tekstin suunta. Kuvitellaan, että halutaan tämä A-sarake tehdä kapeammaksi, niin että nuo järjestysnumerot tuolla reunassa ei ota ihan niin paljon tilaa. Ja myöskin esimerkiksi tuo summa sarake voitaisiin pikkasen ehkä haluta kaventaa. Nyt tehdään sillä tavalla, että muuttaan tota numero. Nyt tehdään sillä tavalla, että muuttaa tota NRO-tekstin sisältämän solun, eli solun A3, suuntaasetusta. Tuo suuntaasetuksen muuttaminen tarkoittaa sitä, että voidaan kiertää sitä tekstiä. Ja tuolta tasauskohdasta löytyy suunta-nappi. Ja voidaan kiertää tekstiä esimerkiksi 45 astetta suuntaan tai toiseen tai 90 astetta suuntaan tai toiseen. Ja tehdään näin, että kiertää sitä 45 astetta. Ei näytä oikein hyvälle. Napsauttaa siirren kakkospainikkeella tuota solua ja valitaan muotoille solut. Ja mennään sen jälkeen tasaus välilehdelle. Ja nyt täällä me nähdään kohta suunta. Ja siitä voidaan säätää tuota kulmaa, jos tuo teksti tuohon soluun näytetään. Jos laittaa 9 astetta, niin silloin se teksti tulee pystyyn. Ja nyt jos pikkasen nostetaan tota solun korkeutta, niin nyt se tulee tuonne pystyyn tuolla tavalla. Ja toivois voisi tietyssä tilanteessa olla ihan haluttu asiantila. Voitaisiin vielä keskittää se noin, ja nyt voidaan pikkasen kaventaa tota solun leveyttä, ja voitaisiin pystysuunnassa vielä laittaa se ehkä keskelle. Ja sitten voitaisiin tulla summa sarakkeelle tehdä sama asia. käyttää tuota tasaus osion nappia ja käännetään se noin päin. Ja vielä nostetaan pikkasen tota solun korkeutta ja kavennetaan summasarakkeen leveyttä. Eli tällä tavalla voitaisiin tarvittaessa joskus säästää vähän tilaa, jos sellaiseen on tarvetta. Ja tämä tilan säästö olisi tällöin nimenomaan vaakasuunnassa, eli jos vaikka A4-paperille pitäisi saada mahtumaan tämä tulostettaessa, niin joskus jos on hirmu leveä taulukko, niin tämmöinen otsakkeiden kääntäminen pikkasen saattaa auttaa sitä, että saadaan sarake mahtumaan paremmin paperille. Ja nyt seuraavana kohtana meillä on rivitys. Ja tässä sillä tavalla, että kavennetaan pikkasen tätä B-saraketta. Kavennetaan sitä sen verran, että kaikki tuo teksti ei mahukkaa enää siihen. Ja nyt jos halutaan sillä tavalla, että meidän sarake B täytyy olla tämän levyinen kuin se nyt on, sitä ei saada leventää. Mutta haluttaisiin kuitenkin, että tuo teksti näkyisi nätisti tuossa solussa, niin voitaisiin tehdä sillä tavalla, että nämä opiskelijoiden nimiä sisältävät solut rivitetään. Eli maalataan tuo kyseinen alue. Voitaisiin maalata tuo seuraavakin solu sieltä. Noin. Ja täällä tasausosiossa aloitusvälilehdellä on rivitä teksti niminen nappi. Eli katsotaan mitä tapahtuu, kun painetaan tästä. Tapahtui silleen, että teksti kyllä riviitty, mutta osa jää tuonne peittoon, koska solut eivät ole tarpeeksi korkeita. Kataas toinen, toinen reitti, jonka avulla voidaan tuo rivittäminen tehdä. Napsauttaa hiiren kakkospainiketta ja sen jälkeen muotoile solut. Ja tasausvälilehdellä on tekstin asetukset kohdassa valinta tekstin rivitys. Valitaan se. Saatiin sama asia aikaa jotta saadaan tuo teksti näkymään oikein, niin meidän täytyy valita kyseiset rivit ja pikkasen nostaa tuota rivikorkeutta, niin kuin aiemmin on harjoiteltu. Ja tehdään sitten viimeisenä asiana sellainen juttu, että halutaan tähän välittömästi taulukon yläpuolelle sana tulokset näkyviin. Ja halutaan se sillä tavalla, että se on keskellä tätä taulukkoa. Me voitaisiin tietenkin yrittää sommitella tänne näin, että tulokset kirjoittaisiin vaikka isolla kirjalla näin. Tulokset. Voit yrittää sommitella se tuohon keskelle taulukkoa. Onko se tuossa kohtaa keskellä? No ei ihan. Niin jos laitetaan tuohon keskitys, onko se nyt keskellä? Ei se nytkään ole ihan keskellä. Millä tavalla se saataisiin tuohon kunnolla tarkasti keskelle ilman, että tarvii hirveästi säätää? No se saadaan keskelle sillä tavalla, että poistaa tuosta tuo teksti. Ja sen jälkeen maalataan tuo taulukon levyinen alue tuosta taulukon yläpuolelta. Ja sen jälkeen napsauttaa hiiren kakkospainiketta ja muotoile solut hiiren ykköspainikkeella. Ja sen jälkeen valitaan vaakasuora tasaus kohdasta tasaus yli valinnan. Ja valitaan sen jälkeen OK. Tämän jälkeen kun kirjoitetaan tuonne A2-soluun tekstiä, niin se teksti tuleekin koko ton äsken määritetyn leveyden keskelle. Eli kirjoitan tänne, että tulokset. Eli nyt se teksti on varsinaisesti tuolla A2-solussa, mutta koska me oltiin valittu tämä asettelu niin, että meillä oli tasaus yli valinnan, niin silloin tuo teksti tulee keskitettynä sen edellisen valinnan mukaan, joka oli juuri ton taulukon levyinen. Ja nyt jos katsotaan tulostuksen esikatselusta, eli joko tuosta pikatyökaluriviltä, jossa on siihen asettuna tuo esikatselu, tai sitten tuolta Office-painikkeen ja tulosta ja esikatselu toiminnon kautta. Ja näin ollen nähdään, että tulokset otsake on siinä aivan keskellä meidän taulukkoa. Eli siinä oli tekstin tasaus, suunta, rivittäminen ja tasaus yli valinnan.